yksi vielä löytyy tästä.
kaksi, koska se taitaa olla vähän isompi. Meillä ei ole siis tässä mökissä ei ole kuin tuossa alakerrassa. On niin kuin olohuone ja keittiö ja sauna tai kylpyhuone. Ja meidän pitää nukkua tuolla ylällä parvella. Niin se on niin kuin, se on varmaan lapsille ilta. Yeah.